Joo, moro. Tänään puhutaan jostain erilaisesta, nimittäin näkemisestä. Siitä, miten näet tai miten et näe. Tapahtuu näet joskus sillä tavalla ihmiselle, että näkö vanhenee, huononee, rappeutuu. Syystä tai toisesta ei vaan näe enää ihan niin hyvin kuin joskus ennen. Eli se tulee ihan nuorinakin, lapsinakin. Ja käytetään silmälaseja. Ja sitten on kaikennäköistä höpöä, tuubaa, kaiken näköisiä juttuja, joilla koitetaan saada ihmiset syömään pillereitä ja elämään terveellisemmin. Siinä nyt ei ole mitään vikaa, mutta saamaan ihmisiä lankemaan höpöön. Ja on sitten sellaista höpöä, mistä ei aina ihan varmaksi tiedä, että onko se nyt höpö vai ei. Esimerkiksi sininen valo. No, siihen liittyy tosi paljon ihan höpöuskomuksia. Väitetään, että se vahingoittaa verkkokalvoja ja aiheuttaa unettomuutta. No, saattahan se aiheuttaa unettomuutta, koska sininen valo nyt vaan valvottaa. Mutta ihan sitä nyt ole pakko koko aikaa tuijottaa, ja sehän tulee enimmäkseen kuitenkin auringosta. Mutta täällä tietokonehommissa, tietokone- ja pelihommia kun tehdään, niin me tuijotetaan paljon televisioita ja näyttöjä. Ja siinä on yksi sellainen juttu, mikä on muuttunut hyvin paljon vuosikymmenten varrella. Joskus aikoinahan itse asiassa vanhat putkinäytöt, niin en muista nyt miten se tekniikka täsmälleen ottaen menikään, mutta ne näyttöjen pinnat, ne oli semmoisia suuria kuperia pintoja, ne sähköistyivät, niihin kertyi mikroskooppista pölyä, jota se näyttö sitten ampui ulospäin. Ja näkymättömänä, no ei nyt pilvenä, mutta näkymättömänä pilvenä kuitenkin. Ja ne jutut siitä, että tietokonepeliharrasta oli finninaamaisia, silmälasipäisiä, niin se ei ole mikään stereotypia. Koska kun istui sen telkkarin tai näytön ääressä, niin sitä näytön pinnasta suun ammuttiin sitä pienen pientä pölyhiutaletta, joka aiheutti iho-ongelmia. Ihan totta. Nykyään se on paljon vähäisempää, koska nykyään on pikkusen erilaisia näyttöjä kuin silloin aikana. No, tällä tavalla tekniikan kehittyminen on ratkaissut hyvin paljon meidän nörttinuorison tai entisen nörttinuorison iho-ongelmia. Ja sitten nämä silmät. No, niitä on ratkottu muun muassa tällä tavalla. Gunnarin vanhat Computer IVR-lasit. Tämä on siis vanha tuote. Mä näytän sen nyt kuitenkin. Tällaisessa boksissa tuli tämmöiset lasit. Aika tyylikkäät. Ja tämmöinen nätti pussi. Okei, eli nämä ovat tietokone Computer IVR-lasit. Ainoat patentoidut tietokonelasit. Eli suojaavat silmiä ja parantavat näkyvyyttä. Näiden kaikkein suurin juttu näin käyttäjän kannalta on se, että okei, nämä on aika, tässä on vähän sitä kyberiä. Vähän voisi kuvitella, että olisi jonkun elokuvan niin se mulkku kakkospahis. Siis ei se ykköspahis, mutta se kakkospahis, sen kätyri, joka menee sieltä hieroon tällä tavalla. Kun miettii sen pienempiä kätyrijuonia. No, on siis käyttäjälle mulle. Nämä on enemmänkin sitä, että nämä suodattavat sinistä valoa, sitä blue lightia, ja tekevät maailmasta keltaisemman. Aika jännittävällä tavalla keltaisemman. Lisäksi mun mielestä näissä on ihan pienen pieni zoomausefekti niin, että näyttö tulee ihan vähän lähemmäksi. Mikä on aika jännittävää, että näihin laseihin tottuu ja siihen värimaailman muuttumiseen tottuu, ja kun käsittelee tekstiä, niin eihän se haittaa, että maailma näyttää vähän erilaiselta. Mutta suurin vaikutus näissä mulle on aina silloin tällöin, kun otan ja kokeilen ja käytän ja unohdun käyttämään, että on se, että kun mä otan nämä pois, palomaailma niin vähän aikaa huippaa, koska zoomi muuttuu. Mut, mä en nyt sitten oikeasti osaa sanoa, onko nämä olleet. Onko näistä ollut hyötyä? Ei ainakaan haittaakaan. Mutta on ne olleet sen verran suosittuja ja toimivia, että tässä on uusi versio. Gunnar Performance and Protection Lightning Bolt 360 for indoor and outdoor use. Eli nämä on paremmat tietokonelasit.
paremmat pelilasit parantavat suorituskykyä. Näissä on nyt paljon juttuja. Tässä näissä laseissa tulee erilaisia nenätukia, voi vaihtaa nenätuen haluamaksi. On erilaisia kiinnikkeitä, jolloin sen saa korvan taakse tai pään taakse kiinnitettyä. Näissä on huomioitu myös se, että hei dude, jos olet pelaaja ja käytät tämmöisiä laseja, niin mitäs jos sulla on kuulokkeet? Mahtuuko ne kuulokkeiden kanssa? Ei, nämä pystyy säätämään. Näissä on kiinnitys päähän laitto mahdollisuus myös sellainen, että näitä voi käyttää hyvin kuulokkeiden kanssa. Mm-hmm. On myös siis indoor ja outdoor use, eli toimivat myös aurinkolaseina. Tässä on nämä keltaiset, keltahohtoiset tyyppiset linssit, jotka toimii tietokoneiden kaverina. Jos näistä laseista tykkää tosi paljon, niin näissä on aurinkolasimaiset linssit, suojaavat auringon häikäisyyttä. Ja tosiaan kolmet erilaiset nenäsillat, nenäkiinnikkeet, plus sitten kolmet erilaiset korvakiinnikkeet, pääkiinnikkeet, klassiset riuvut ja nirunaru, millä sen saa niskan takaa, pään takaa laitettua kiinni, eli toimii myös action-lasena, joten nämä voi yksillä laseilla pärjää vaikka missä, ihan jännää. Valmistaja sanoi, että on kovasti tutkineet näitä laseja ja selvitelleet, että mitä pelaajat tietokoneen käyttäjät tarvitsevat ja väittävät, että he haluaisivat laseja, joita voi kulettaa missä vaan ja vaihtaa vaan vähän linssiä. Ja ei tarvitse ostaa paljon laseja. Ehkä se on kiva, jos ne on vaan mukavat päässä, niin mikä ettei. Näitä on saatavilla myös vahvuuksilla. Eli voi reseptiä vastaan tilata valmistajalta tai mistä kaupasta nyt näitä toimitetaankaan, näitä vahvuuslinssejä, niin ihan omilla vahvuuksillaan varustetulla linsseillä. Eli aika näppärää, sanoisin. Mm-hmm. Ja totta kai kun nämä on tietokoneenlasit, niin näissä on taas sitä blue light-suojausta, eli vähennetään vahingollisen sinisen valon määrää silmiin. Niin se sininen valo. No, okei. Sininen valo voi väittämien mukaan johtaa verkkokalvon solujen väsymiseen, vähenemiseen, silmien väsymiseen, häiritä unirytmiä. Ei välttämättä, koska sitä sinistä valoa tulee tuolta taivaalta, auringosta tosi paljon. Siis on yksi lähde koko universumissa, toki triljoonia lähteitä, mutta yksi lähellä, josta tulee vahingollisia määriä sinistä valoa, ja se on aurinko. Joten se, että sinä illalla sä joudut aika paljon olemaan ja aika lähellä sitä näyttölaitetta, että sieltä tulee oikeasti vahingollista määrää sinistä valoa, joten juuhan on se, että älä katso sitä liian läheltä. Jos sä katsot liian läheltä, liian paljon, niin suurin todellinen ongelma on se, että sinä et räpytä silmiä. Silmävoitelu ei toimi. Silmät väsyy. Niin, silmät väsyy siihen, kun sinä katsot liikaa näyttöä, etkä räpyttele. Se on se ongelma. Kuivasilmäisyys. Joten se johtaa sitten silmätippoihin, jos ei räpyttele silmiä. No, kansanterveys ei ole huomannut, tutkimukset eivät ole löytäneet tällaista sinisen valon määrästä mitään haitallista. Ehkä jos liikaa, kuten sanottu, jos liikaa katsoo, niin ehkä sä oot liian pirteä, etkä saa unta. Mutta ainakin omankohtaisesti mun uni häiriintyy paljon enemmän siitä, että katon jonkun jännän leffan, joka jää uniin, katso jonkun pelaa jotain kiihkeä peliä, joka jää uniin, luo jotain kirjaa, mitä minä en malta laittaa pois. Tai pelaan Civilizationia, vaan Mothern. Siitä se unettomuus tulee enemmänkin, että eipä syytetä sitä näyttöä, vaan syytetään ihan itseä. Mutta jos haluaa käyttää apuvälineitä, mikä ettei, ja tässä on yksi apuväline. Tiiveen päästä asiaan. Gunnar lasit. Lightning Bolt 360. On muuten vähän isompi aurinkolasikotelma.
Gunnar. Sieltä paljastuu. Asioita. Siellä on käyttöohjeita, tarina. Käyttöohjeet silmälaseille. Millä tavalla vaihdat asioita. Vaihdat osia. Ja siinä on ne lasit. Tässä on defaultti-versio. Eli tuossa on näitä tuommoiset defaultti nenäpiikkiinnikkeet ja korvakiinnikkeet. Ja katsotaanpas, olenko minä miten tyylikäs. Nyt. Suunnitelma B. Emme tuhoa ihmiskuntaa. Me orjuutamme sen. Oliko tämä uskottavaa? Okei. Keltaiset lasit. Tietokonekäyttöön. Kylläpäs muuten maailma muuttaa aika paljon väriään tässä. Tätä kun kaivelee, niin tulee vaihtoehtoisia sankoja ja linssejä. Tässä on tämä niskan taakse menevä lenkki, suojapussi. Katsotaanpas millä tavalla niskalenkki asetetaan. Niin, replace temples. Tuleeko se oikeasti noin juureen? Locate release pad. Aivan. Mitä oikein painaa? Kiinnikettä, mikä on vaikeaa. Apua. Mihinkäs? Tuoltako? Ei. En osaa. Työkalua. Inside of the hinge. Eli tuolta. Tuoltako pitää painaa? En osaa. Doh. No, ainakin tää on ihan kunnolla kiinni. Tää ei putoa ihan noin vaan. Niin, tässä on se kikka, mikä pitää opetella. Inside of the hinge. Release pad inside of the hinge. No se on tuo. Kyllähän sen on pakko olla tuo. En minä saa sitä auki. Mutta joo. Nämä kakkoskorvaimet ovat... Se ei tästä minä pysty nyt katsomaankin. Eli se on tuo noin. Tuosta noin pitää painaa. Ei lähde. No niin. En saa. Okei, tämä on siis tällainen paksumpi. Ja tässä on tällainen huomattavasti ohuempi. Eli nämä ovat varsin samanlaiset. Nämä on nyt ehkä kevyemmät ja sopivat paremmin. No, katsokaa tästä läheltä. Sopivat paremmin kuulokekäyttöön. Ja sitten on tietysti tämä nirunaru, joka... Käytetään väkivaltaa. Jurunaru, joka tulee aivan, joo, joka tulee kivasti tänne siihen linssin juureen. Siis täältä nikaman kohdalta vaihdetaan koko tämä sanka. Ja myös tämä naru tulee nikaman kohdalle. Joten sulla on päässä sitten vaan käytännössä tämä linssiosuus ja naru, mikä menee niskan taakse, saa tosi tiukasti naamaan, jolloin tämä varmaan pysyy aika hyvin päässä toimintameiningeissä.
Mitäs toi linssin vaihto? Osaisinko minä sen vaihtaa? Paina noita yhdessä, nosta ja vedä alas. Niin, sieltä se nousee. Eli tällä tavalla nousi esiin, ulos, irti tämä koko nenäosio. Ja näitä on siis kolme eri kokoista. Toi oli medium ja sitten on large ja small. Tällaisia nenäkkäitä. Voi vaihtaa päänsä mukaisesti. Ja kun tuo on irroitettu, niin pidellään linssiä keskeltä, työnnetään ulkoa sisäänpäin hellästi. Hetkinen. Outside of lens inwards. No. Kyllä, sieltä se pienellä houkuttelulla tulee, noin. Laitetaan uudet linssit tilalle ja kannattaa ne laittaa oikein päin. Ensin alaosa paikalle ja sitten yläosa. Mutta se on niin vaikeaa. Aika mukavan paksut on kyllä nämä aurinkolinssit, se täytyy myöntää. Kyllä, niihin luulisi auringon säteiden jäävän. Ahaa. Kakkoslinssi mennä napsahti paikalleen ihan hienosti. Ykköslinssi vielä laittaa hanttiin, mutta kyllä minä senkin vielä tästä. Hei taas. Ja nyt on päästy hei niin pitkälle, että olen sekä vaihtanut linssit että nenäkkeet. Onko nyt tyylikästä? Ehkä nyt ei ole hyvä hetki tehdä maailmanvalloitussuunnitelmia, koska lasit eivät pysy päässä. Mutta kuten nyt näkyy, niin minä sain nämä varret irti. Ei se vaatinut kuin riittävästi voimaa näiden painamiseen. Piti käyttää työkaluja. Ja nyt kun laitetaan nämä sangat, ei varret, vaan sangat takaisin ja laitetaan nämä ohuet tuolla. Noin. Katsotaanpas, miten tyylikästä tästä nyt tulee. Kas näin. Suunnitelmia on muutettu. Emme orjuta ihmiskuntaa. Me tuhoamme sen. No, aika kivat ja kevyet. Se näytyy myöntää. Kevyet. Tässä taidetaankin tehdä, kuulkaa, sillä tavalla, että nämä lasit lähtevät nyt tosi toimiin Kauhavalle lentonäytökseen. Siellä 4 päivää ulkona, mesotessa, kuvatessa, kentällä liikkuessa. Katsotaan, miten nämä lasit pärjää siellä. Kerro sitten palatessani, että oliko nämä hyvät ulkolasit, ja sitten katsotaan, ovatko nämä vielä ehjiä, onko näistä mitään jäljellä, ja millä tavalla nämä toimivat sisällä tietokoneen ääressä. Sitä odotellessa. Gunnar, Lightning Bolt 360 lasit, koeajo alkaa.